Mikä on Kingston? Kingston on yksi maailman suurimmista muistivalmistajista, jolla on 25 vuoden kokemus valmistuksesta ja tuotekehityksestä. Ja tuotteet tunnetaan hyvästä laadusta ja pitkistä tuoteajoista. Mitä kaikkia tuotteita Kingstonilta on saatavilla? Kingston tuotevalikoimaan valikoimasta löytyy keskusmuistit niin pöytäkoneisiin, kannettaviin ja palvelimiin. Flash-puolelta löytyy USB-muistit, microSD- ja SD-kortit kännyköihin ja videokameroihin ja kameroihin sekä USB-muistit ja SSD-asemat. Uusimpina valikoimaan on tullut pelipuolelle suunnatut kuulokkeet ja hiilimatot. Miten nämä elektroniikkamarkkinat on muuttunut tässä vuosien aikana? No meillä on nähty selkeästi sellainen trendi, että perussuojitustason muistituotteiden kysyntä on vakiintunut ja korkeamman suojituskyvyn muistien kysyntä on kasvanut tässä vuosien mittaan vuosi vuodelta. Ja toinen merkittävä trendi on tapahtunut tuossa kapasiteetin kasvussa, että oikeastaan joka toinen vuosi muistikapasiteetti tuplaantuu. Eli 2 vuotta sitten keskimääräisesti ostetuin USB-muisti oli 8 gigaa ja tällä hetkellä se on 16 gigaa. Minkälaisia erilaisia USB-tuotteita sitten on niin kuin saatavilla ylipäätään? Valikoima on tänä päivänä hyvin laaja ja USB-muisteja löytyy ihan peruskäyttöön. Sitten löytyy erilaisilla lisäominaisuuksilla, josta uusimpina voisi mainita USB-muistit, jossa on myös micro-USB-liitäntä, jotta USB-muistia pystytään myös käyttämään tableteissa ja kännyköissä ja siirretään sujuvasti dataa siinä sekä käyttämään mahdollisesti sitä myös lisämuistina. Ja ihan viimeisimpinä uutuuksina tuli USB-muisteihin myös tämmöinen automaattinen varmuuskopiointimahdollisuus suoraan pilveen, eli käyttäjän omalle pilvitallennustilille. Ja jos miettii ostoaikeita, niin kapasiteetti ja nopeus sekä tietoturva on semmoiset elementit, jotka kannattaa ottaa huomioon. Ja kapasiteettia tänä päivänä löytyy aivan 8 gigasta yhteen terätavuun asti. Entä sitten HyperX? Mikäs se on? HyperX on Kingstonin liiketoimintayksikkö, joka keskittyy kehittämään pelipuolelle tuotteita ja tukeen peliorganisaatioina ja olemaan mukana pelitapahtumissa ihan maailmanlaajuisesti ja paikallisestikin. HyperX-tuoteperhe on sikäli laaja nykyään, että niitä löytyy SSD-asemia, USB-muisteja, keskusmuisteja, kuulokkeita ja hiilimattoja. Ja meillä HyperX edustaa äärimmäistä suojituskykyä, joka on niin sanottu lippulaiva, eli kaikkein nopein meidän tuoteportfoliosta. Ja HyperX-tuoteperhe jaetaan vielä erikseen 3 eri suojituskykyluokkaan filosofialla hyvä, parempi, paras, että vastaa sitten paremmin pelaajien tarpeita.